Karjalan tasavallan karjalaisten edustajakokouksen aikana oli kuultu paljon esitelmiä ajankohtaisista ongelmista. Tänään haluamme tutustuttaa teitä esitelmän, jonka piti edustajakokouksessa Aunuksen karjalaiset liiton puheenjohtaja Vladimir Lukin. Mihin tahtoisin kentää teidän mielet esimerkiksi? Jo 30 vuotta niku ei puutu meille karjalaisia, se liittyy yhty kaikki suurempua hädiä, kun kieli meidän valtiollisen statusan. Mitä voin sanoa, kun tänä päivänä delegaaton kirjoittava kniga aina on painettu vaiku venäjän kielellä. Hyvä on vielä oma mua gazettu sivähäinen kirjoitettu. Meidän tasavallassa on asuttu kielen sälyttäntä ei vähä. Tämpäin sanottiin äijän. Ja ministeriöstö ja общественnot organisaatiot kaikki ruotaa. Kaikille täytyy hyväksi. Esimerkiksi pitäisi enemmän ruotua lapsienkin. Vaikka meidä pitää raudallisesti, ramkoissa, federaalin standardu ja zakon. Kuipa sitten negomissa ehtoluissa kuhkuttua lapsia ja nuorisi opastumaan omua kieltä. Kuja olisi levittää tämä ruoda. Esimerkiksi pitäisi, kun muusikan urokuoli opastajat, voidaan opastua pajattamaan karjalaisia pajuloi, soittamaan karjalaista muusikkoa, tanssimaan karjalaisia tanssiloi, ja kaikki pitää tietää oma kieli. Sen tähden kaikki pitää opastua kieltä. Kulttuuran ruodajat omassa puolessa asutaan suurta ruodua, vaikka ei kaikkiin tietää meidän muoman kieltä. Sen tähden pitäisi opastua ammattiin tai kieleen. Ja kaikki, ken tahtoo opastua muoman kieltä, antaa mieleväys opastunta. Vaikka pitää asua muka, kun jälleen opastuntua nuorisoa, tiedäis, kus rupeaa ruodamaan. Nämä nuoret ammattimiehet voivat ruodua lapsenkin tai vahneenpienkin. Numaan kulttuuri- ja muusikkokoupiston opastajat löytää ruovun kirjataloissa, muusikkaskoliissa ja kulttuurtaloissa. Kaikin tietää, kun meidän lapset maltetaan ruodua internetankin. Sen tähden vahneenpienkin yhteys pitää perustua skoliissa ja kulttuurtaloissa studialoi, kuten missä lapset itse voidaan luoda piirros filmoi, pieni filmoi roindumuas, suuren isän muollisen voinan veteruonois. Olisi hyvä luoda ne karjalan kielelläkin. Vaikka ei kaikki opastajat tietä maailman kieltä, pitää ajatella, kuin muuttua tämä tila. Isän muon suvaitsus kasvatandu on tärkeä kysymys. On sieli, kun myö vähän sanelemme meidän lapsen ennenvahnelisei arhitektuuras, historiasta ja arhitektuuran mustopatsahis. Joka piiris vie, mitä tahto säilyy. Esimerkiksi meidän lapsilla pitää tiedä, mittumat mustopatsahat ollaan omissa piirilöissä. Mitä vie voi asua? Voi ohjata tuttavuusmatkoi, kirjit ja valamon suori, kus opastujat nähtäis ennen vahnastu arhitektuurua. Voi painua opastu knigoin opastavih nishkoi. Tässä pitää ruodua opastuministeriöstä, muzeoille ja skolien ruodaju yhteys. Vaikka tämä voi todella, kun tasavalla ja paikallisen budjetas lisätä dengua. Meidän presidentti nosti kysymyksen, kun säilyttää rahvahan elostu. Mittunet tila on meidän piiris. Silmis itken. Viies vuodessa Anuksen piiris on syntynyt 1940 lasta. On kuollut 2070 henkiä. Äijät kuolti, kun ei omalla ajalla suodu lääkäri avuun. Työ nähty ei muuttu parempaa. Myö hiljakasi kuolema. Mitä voi asua, kun tila muuttuu? Esimerkiksi pitää parantua eläntö. Darvoida elot. Kun nuori joo, vois jäi elämää roindumuaan. Kaikil, ken jälleen sopastundua, tulou omalle roindumuaan. Ilmajandua muodu
ja metsiä konstruinda. Minunkin voitto kistiä, kun metsäs ja vondu on laskettu lähempää. Olloin muka, sit terveesti pitää muuttua. Karjalan tasavallan zakonan luodijan kerähme pitää muuttua metsu zakonat. Kunna kiljuttua paikalliset metsät, alkutiede. Kun valtikuvan duumu sobio nämä kysymykset. Elie herus rodiau kebiembi. Enem biipie yhteen parrenta ajua tosia chuppu, kuin on nykyi. Vietah tosin sanoa ohjelmas, kudama vuoh rahvas muutetah, vahnat eläntyh kohtat uusi. Abeon, ku hieru lajil, uvet fatirat anneta linnois da toisis piilöösgi. Ja nykyi bianukses linnas ruvetah nostama uutu kodi, kudamas roi 80 fatirua. Kunna mies tulla elämää hierun eläjät. Se vedä yhteen. Lähtiätä karjalliset omis paikkospäin. Hierot tyhjätä. Tai muut kasvatuta heinäl da mečäl. Äijän on asuttu turismaan kehittymiseksi. Vaiku rodiago surdu vaikevustu, ku em ruvetaan asuma uusi hyvi drogoi. Pidäv panna kundo drogat matko myöte. Anuksen linnu Kuujärvi. Федералишен колан дрогаспе интерпоселкаса, мегрелпе обжайовен суса, тулоксеспе сендеме, ануксеспе тихвелисе. Той наглевите абунекат кудуат анета, денгат тез псейка. Купарэмби кавти таловус муалоль, пидео пидея муалоин таркастусту. Муал пидео родуа. Айгу озуттал hyvinkö haldivo kannattaa tätä kysymystä. Kun talovuus ruvetaan ruodamaan, sit kai on asuttu oikein. Kalan andus zakon. Onko se kirjoitettu karjalaisi niiske? Karjalaiset ei voi elää kalattaa. Hyö ainoa kalastetti, vaiku liigua ei otettu. Kun viieksi vuottu, ruino kuulotettu, moratorii kalan suomisen Luodukanjärvi. Sit rahvas sitä kantastas. Abeon, kun meidän piiris ei joka kohtas sua paista telefonan vuoh. Sende Luodukan rannolle, da kukšemäis, pidän nostua matku telefonan keskukset. Anna Jumala katsoo kaikki, kent elää tämän muu. Tervehyty ja osua kaikille.